Turku Rock Academy ja Rock Academy Finland on bändimusiikin kehittämis- ja tukihanke, valtakunnallinen sellainen. Toimimme 8 kaupungissa ympäri Suomea. Tarkoituksena on siis tukea tällaisia nuoria miehiä, jotka haluavat soittaa bändeissä. On mukavaa, kun tehdään looppeja ja kaiken näköistä mukavaa poppia ja vastaavan tyyppistä hoppia, mutta kyllä bändimusiikkiakin täytyy olla. Me ollaan oltu tässä mukana ensin 13-vuotiaasta asti ja Rock Academy on tukenut meitä tosi monella eri tapaa. Ja muun muassa Waspin Douglas Blair on miksannut meidän monet keikat ja nyt ne auttaa meitä tekemään meidän debyyttilevy. Alright, here we're at Rock Academy Finland Turku and these guys are rocking it! Yeah!